Se meni niin kuin sanotaan. Elämä oikeasti vilahtaa silmien edestä. Niin se vilahti, aina lapsuudesta asti. Mä synnyin perinteikkääseen mestarivarkaiden sukuun. Mun piti kantaa Cooperin nimeä. Mutta kohtalo puuttui peliin. Kotiimme hyökännyt jengi vei minut kodistani. Se orpokoti ei ollut hassumpi. Siellä mä tapasin elinikäiset ystäväni Bentlin, joka aina käyttää aivojaan. Ja Mörin, tekijän. Me kasvettiin yhteen ja taitomme, varmuutemme ja maineemme kasvoivat joka keikan myötä. Me luultiin, etteivät hyvät ajat koskaan päättyisi, eikä myöskään tuurimme loppuisi. Mikä teki siitä vaikeampaa, kun lopulta kävi, mikä oli odotettavissa. Silloin mä tapasin Max Weenin, joka väitti tehneensä keikkaa isäni rinnalla. He tekivät keikkoja kaikkialla ja onnistuivat keräämään korvaamattoman arvokkaita esineitä. Silloin Max Weeni kertoi mulle Cooperin holvista. Ilmeisesti isäni, muiden esi-isien tavoin, oli piilottanut rikkauksiaan eräiseen salaiseen paikkaan. Kaikkia niitä aarteita suojeli jokin ovi, jonka Max Weenin mukaan vain Cooper voi avata. Seurattuamme Max Weenin antamia johtolankoja, me lähdettiin kohti salaista holvisaarta. Siellä me huomattiin, että joku tohtori M oli ehtinyt meitä ensin. Hän oli kai yrittänyt avata holvia vuosia, ja hän oli ajan kuluessa tullut katkerammaksi ja vainoharhaisemmaksi. Hän oli rakentanut linnoituksen, yhtä vartioidun kuin Fort Knox. Sisäänpääsy vaatisi tarkkuutta, luovuutta ja ennen kaikkea joukkoa maailmanluokan varkaita. Sellaisen porukan kasaminen ei olisi helppoa, mutta päästäkseni käsiksi Cooperin holviin ja perintööni, mä olin valmis maksamaan hinnan. Maailmanluokan holvin avaamiseen tarvittaisiin maailmanluokan varkaita, spesialistiryhmää, jonka jokaisella jäsenellä on oma taitonsa. Oli selvää, että me tarvittiin Murrayta. Me ei oltu vain menetetty hyvää ystävää, mutta hänen raaka voimansa oli auttanut meitä tiukoissa paikoissa aiemmin. Kun Bentley loukkaantui Clockwork-seikkailun aikana, Murray syytti itseään ja jätti koplan. Me yritettiin lohduttaa häntä, mutta hän halusi taivaltaa omaa polkuaan. Hän halusi löytää henkisen minänsä. Me kuultiin, että Murray päätyi Australian takamaille, jossa hän opiskeli salaperäistä uniaikaa aboriginaaligurulta. Kuuleman mukaan se sujui hyvin ja hänen opettajansa jopa lähetti hänet vaelluksille ympäri maapalloa osana koulutusta. Viimeksi Murray oli nähty kauniissa Venetsiassa, Italiassa, mutta matkan tarkoitusta ei tiedetty. Toivottavasti hän pysyy kaukana rikollispomo Octaviosta. Naapuruston julkkis. Kaikki rakastivat hänen oopperalauluaan ja hänestä oli tulossa upea tenori. Mutta hänen uransa ensimetreillä musiikkimaut muuttuivat. Yhtäkkiä kaikkialla soi rokki, eikä kukaan enää halunnut kuunnella oopperaa. Vain muutama fani jäi. Ja juuri nämä mafiosat toivat hänet perheeseen. Tän tyypin maaperällä liikkuminen oli vaarallista, mutta olin valmis ottamaan riskin Murrayn vuoksi. Kun taistelu päättyi, me haettiin Bentley pois kadulta.
Tilanne oli aika paha, mutta me onnistuttiin viemään hänet karmeliiton nenän alta. Octaviolle kävi huonommin. Mies sai 30 vuoden tuomion teoistaan Venetsialle. Italialaiset eivät kai pidä maamerkkiensä upottamisesta. Ironista, että hänestä tuli tähti vankilassa, sillä olihan hänen kannattajakuntansa myös kiven sisällä. Mutta tärkeintä oli saada vanha Camus takaisin koplaan. Kun hän puki hanskansa ja naamionsa, kaikille, erityisesti hänelle, oli selvää, että möri oli palannut. Aluksi se oli kuin ennen. Kopla oli taas entisensä. Mutta sitten me huomattiin, että Mörin sydän ei ollut mukana. Ilman gurun lupaa lopettaa uniaikakoulutus, hän ei tuntenut oloaan kotoisaksi Koplassa. Meidän piti auttaa häntä. Niin, me pakattiin kamat, puettiin päälle valeasut ja suunnattiin Australian takamaille. Matkalla Möri kertoi meille opettajansa uskomattomista kyvyistä. Ilmeisesti tämä guru pystyi ihmeellisyyksiin. Hän käytti uniaikaa soluttautuakseen ympäristöönsä ja pystyi jopa ohjaamaan heikkomielisiä. Jos edes puolet jutuista oli totta, mun oli pakko tavata tää tyyppi. Meidän koplan piti kasvaa isommaksi päästäksemme Cooperin holviin. Ja tämä guru, takamaiden medio, oli juuri sitä ainesta, mitä me kaivattiin. Kun me lopulta saavuttiin takamaille, asiat olivat kuitenkin muuttuneet. Eikä gurua näkynyt missään. Karmeliitta makasi ääneti tajuttomana, avuttomana aavikolla. Herrasmiehinä me vahdittiin häntä läpi koko yön. Hänen kameransa osoittautui kivaksi viihdykkeeksi, ja me otettiin kuvia, jotta hän ei palaisi kotiin tyhjin käsi. Aamu koitti, ja maisema avautui eteemme. Se oli kaunis, tyhjänä kaivosmiehistä, jotka olivat kaivautuneet tähän pyhään paikkaan. Se hetki särkyi, kun karmeliita tuli tajuihinsa ja me päätettiin ottaa ritolat. Paitsi tällä kertaa jokin oli toisin. Ensimmäistä kertaa Cooperin koplan historian aikana kokomme kasvoi, eikä kopla olisi enää ikinä entisensä. Bentley oli kuin riivattu. Joka yö hän tutki tohtori M:n linnoituksen piirustuksia ja etsi tietä Cooperien holviin. Hän päätteli lopulta, että tehtävä oli mahdoton ilman pätevää RC-spesialistia. Asiantuntijaa, joka olisi häntä taitavampi mekaniikan ja lentämisen saralla. Koluttuaan viikkoja Technochat-huoneita hän viimein löysi jonkun, joka oli hänen älyllisellä tasollaan. Hollantilaisen neropatin nimeltä Penelope.
Hän kohteliaasti kieltäytyi liittymästä koplaamme, sillä hän halusi kumppaneikseen vain parhaita. Ilmeisesti hän piti parhaana pomoaan, mustaa paronia, jotain Hollannin moninkertaista ilmataistelumestaria. Se tyyppi on niin hyvä, että hän järjestää oman kilpailunsa, S:n, arvoisilleen vastustajilleen. Muutama päivä myöhemmin Penelope teki tarjouksen. Jos todistaisimme taitomme lyömällä mustan paronin, Penelope tietäisi, että emme yritä tuhlata hänen aikaansa. No, me pistettiin toimeksi. Meillä oli kova kiire ja Bentley ja Murray rakensivat koneen sillä välin kun mä hankin lentäjälupani. Penelope saisi huomata, että Cooperin kopla oli valmis haasteeseen, vaikka hommaa kehiteltiin sitä mukaan kun edettiin. Se oli suuri paljastus. Penelope ja Musta Paroni olivat sama henkilö. Mutta ennen kuin me ehdittiin sulattaa sitä, meidät vietiin juhlittavaksi. Kaikkien odotusten vastaisesti meidät kruunattiin mestareiksi. Bentleyllä ja Penelopella oli myös aika nolo hetki. Mä luulen, että ne kuvat, jotka he vaihtoivat netissä, olivat vähän liioiteltuja. Sinä yönä Penelope kertoi, että hän kehitti valeasun kiertääkseen ilmataisteluliigan ikärajan. Mestaruuden myötä paronista kuitenkin tuli julkkis. Hän joutui pukeutumaan valeasuun uudelleen ja uudelleen. Mutta nyt kun musta paroni on poissa kuvioista, hän saattoi valita uuden polun ja hän liittyi meidän koplaamme. Seuraavana päivänä uusin jäsenemme vei meidät viikon ilmaretkelle Hollantiin. Hänestä tuli oivallinen lisä. Tulevien keikkojen käydessä koko ajan vaarallisemmiksi, me päätettiin seuraavaksi palkata räjähde-ekspertti. Bentleyn taitoja tarvittaisiin muilla rintamilla, eikä hänen räjähdystaitonsa riittäisi tähän. Bentleyn suosittelema kandidaatti oli Shokki, entinen viholliseni, Pandakunkku. Alkuperäisen varasviisikon jäsenenä hän osallistui isäni hoitelemiseen ja varkaiden käsikirjan sivujen varastamiseen. Lopulta mä sain hänet kiinni ja otin takaisin, minkä hän oli vienyt. En ikinä ottaisi sitä hirviötä mukaan tähän ryhmään, mutta Bentley oli kovana. Pandakunkku oli kuulemma jättänyt rikollisen elämänsä ja eli nyt munkkina hiljaista meditaatioelämää korkealla vuorilla. Mä en ollut vakuuttunut, mutta hänellä oli kyllä juuri ne taidot, mitkä meiltä taas puuttuivat. Niinpä kopla pakkasi ja suuntasi itään. Kiina. Pandakunkku ei ollut yhtään minua innostuneempi ajatuksesta, että hän liittyisi koplaamme. Ilman gurua, joka tuli vanhuksen kanssa hyvin juttuun, koko homma olisi mennyt jäihin. Me näimme vihan Pandakunkun silmissä, kun hän kertoi, miten menetti perheenjäsenensä.
tyttären, jonka sieppasi Pohjoisvuorten mahtava kenraali. Hänet pakotettaisiin avioliittoon tämän häikäilemättömän hallitsijan kanssa ja pandakunkku karkoitettiin. Me luvattiin auttaa tyttären vapauttamisessa, jos hän auttaisi Holvin kanssa. Mä en ollut vieläkään vakuuttunut tästä, mutta lupaukset pidetään. Kenraali Zhaon häät alkoivat ajallaan. Kaikki oli järjestetty, paitsi että morsian oli pieni shokki. Karmeliitta pettyi hieman, kun ei onnistunutkaan pidättämään minua, vaikka häntä tuskin harmitti pidättää Zhaoa. Hänhän ruuhkautti kadut kuolemattomillaan. Kuuleman mukaan paikalliset iloitsivat pidätyksestä. Me vietiin Jing hänen tätinsä luokse. Pandakunkun mukaan Jing olisi siellä turvassa ja hän halusi maksaa velkansa koplalle. Olin yhä varovainen, mutta hänen taitojaan kieltämättä tarvittaisiin. Turha kai sanoakaan, että vietimme mukavaa elämää Shanghaissa. Millainen varaskopla olisi jättänyt sellaisen tilaisuuden käyttämättä? Sanoma tuli yhtenä lauantai-yönä. Se oli Dimitriltä, jolle jäin Hollannissa palveluksen velkaa. Hän oli jo varannut koko tiimille matkan Verikylpylahteen valehenkilöllisyyksillä. Maailman laittomimman kaupungin asukit jatkavat jääräpäisesti merirosvo esi-isiensä puuhaa eristyksissä valtavirrasta. Dimitri selitti meille koko tilanteen risteilyn aikana. Dimitrin isoisä René Lousteau oli kai sukelluksen pioneeri. René hankki omaisuuden ryöstämällä hylkyjä. Mutta hänen onnensa loppui, kun nuori roisto nimeltään Musta Täplä Pete varasti hänen saaliinsa ja rakkaat sukellusvälineet. Murtunut René lopetti aarteen etsinnän ja perusti lopulta perheen. Dimitri kuuli nuorena tämän tarinan ja halusi hankkia varusteet takaisin. Se oli siis tehtävämme. Meidän piti hankkia takaisin nämä sukellusvarusteet. Ei hassumpi diili, jos me saadaan koplaamme tällä sammakkomies. Mistä Bentleyn mukaan olisi apua Cooperin Holvin murtamisessa. Bentleyllä haivot käy aina. Oma neromme veti Lafitta nenästä. Ja hän saavutti muutakin kuin pelasti toverimme. Hän sai tyttöystävän. Heidän keskusteluaan oli mukava kuunnella, vaikka niistä ei mitään ymmärtänytkään. Siitä päätellen he sopivat toisilleen kuin valettu. Dimitri oli myös rakastunut. Uudet sukellusvarusteet nousivat hänelle päähän. Hän ilmoitti, että hän tulee sukeltajaksi Cooperin Holvin keikkaan, ennen kuin kukaan ehti edes pyytää. Ja ensimmäistä kertaa mies muistiin, Karmelita ei tullut paikalle jahtaamaan meitä. Mä tain lähettää hänelle postikortin. Olisihan se ikävää, jos hän tuntisi itsensä hylätyksi.
Kaikki nämä muistot johtavat mut samaan paikkaan. Murskautumaan kuoliaksi jonkun geneettisen kokeen nyrkissä. Aika nihkeä tapa kuolla. Sääli kyllä, kun meillä oli upea koplakin. Kopla, pikemminkin lauma häiriköitä. No, oli miten oli, me oltiin tiimi. Meillä oli kaikki mahdollisuudet, oltaisiin voitu menestyäkin. Olimme niin lähellä. Cooperin holvin ovi oli avautumassa. Mutta se tohtori M, jos oikeutta on, hän vielä maksaa. Olisinpa mä nähnyt, mitä siellä on. Kokonainen varasto suvun saavutuksia. Olisinko ollut sen arvoinen? Olisiko mun isä ollut ylpeä musta vai häpeissään? Hassua, mutta nyt lopun koittaessa mä ajattelen vaan, millainen pelkuri olin Karmelitan suhteen. Kun katson Bentleytä tai Penelopea, tajuan elämän tarkoituksen. Jos Karmelita olisi täällä, mä kertoisin, miltä musta tuntuu ja lopettaisin pelleilemisen. Pantaisin ammatilliset erimielisyydet syrjään ja katsottaisin, voisiko suhteemme toimia. Mutta nyt sitä ei tapahdu. Kunpa tämä tuska jo loppuisi. Katsoimme, kun tohtori M jäi seisomaan paikalleen Cooperin holvin seinien luhistuessa. Hän oli himoinut Cooperin omaisuutta koko elämänsä, eikä hän aikonut luopua siitä mistään hinnasta. Tilanne oli aika täpärä, mutta Murray sai meidät ulos juuri ajoissa todistamaan Cooperin perinnön lopullista kohtaloa. Se oli katkerasuloinen hetki. Niin kuin loppu aina on. Meidän molempien ajatukset lähtivät vaeltamaan. Me mietittiin kaikkia seikkailuita, jotka toivat meidät tänne. Tapaamiamme ihmisiä ja näkemiämme paikkoja. Oli kova homma saada Sly tuon holvin sisään. Ja nyt sen salaisuudet olivat taas piilossa. Nyt pysyvästi. Mä vaan toivoin, että hän olisi löytänyt, mitä hän etsikin. Me etsittiin Slyta joka puolelta saarta, kooten koplaa jäsen kerrallaan. Mutta yllätykseksemme, häntä ei löytynyt mistään. Kuten aina, hän jätti käyntikortin, tällä kertaa miljoonien arvoisen. Kuukaudet kuluivat, eikä Slysta kuulunut mitään. Murray palasi itään kouluttautumaan gurun luo. Ilman Slyta johtajanamme, meidän piti ensimmäistä kertaa toimia itse. Se oli vaikeaa, sillä olimme olleet yhdessä orpokodista saakka. Murray ja mä ollaan vieläkin läheisiä. Viime aikoina hän on pyrkinyt ammattilaiskuljettajaksi pakettiautoluokassa. Kaikki näyttää hyvältä. Hänellä on ainutlaatuinen kyky selvitä kolareista, joissa muut menehtyisivät. Hän vain pomppaa pois! Ja pitää muistaa myös Penelope, uusi rikoskumppanini! Mä oon kuule niin rakastunut! Me lähdimme matkalle, jollaisesta en olisi osannut uneksiakaan Murrayn ja Slyn matkassa! Vaikka toivonkin, että tiemme kohtaisivat pian! Joten vaikka tämä ehkä olikin viimeinen seikkailumme yhdessä, se voi olla myös alku jollekin suuremmalle. Aika näyttää, kirjaimellisesti, sillä mä rakennan parhaillani aikakonetta. Dimitristä tuli juhlittu urheilusukeltaja.
Naiset parveilivat hänen ympärillään ja rahakin tuli. Mä sain häneltä kerran postikortin, jossa luki: täällä ollaan, olisitpa sinäkin kuin minä. Hän on omaa luokkaansa. Pandakunkku palasi Kiinaan ja eli onnellisena melkein rakkaan tyttärensä naapurissa. Tytär taas iloitsi, kun pandakunkku auttoi valitsemaan sulasehdokasta. Tytär on yhä sinkkuna. Kuru palasi takamaille ja otti uusia uniajan oppilaita. Yksi näistä oli tunnettu rock-yhtye, joka toi runsaasti ei-toivottua mediahuomiota. Kuuleman mukaan Kuru piilottelee nyt New Yorkissa. Sieltä häntä kai viimeksi etsisi. Kaveri!